Hei, nyt tässä on ykköskäyttöohjeen mittauksen voi suorittaa, kun ne vähintään 15 minuuttia kulunut viimeisestä alkoholin nautintakerrasta. Varmaan puolitoista siitä, mutta musta tuntuu, että se taitaa värähtää tappuja ihan niinku silleen, että ei tarvi muuta kuin vähän juskaa. En tiedä, mutta tilanne on se, että 1 minuutti tupakoinnista, mutta kun mulla on mennyt 10 vuotta viimeisestä tupakoinnista, niin sitä ei varmaan tarvi ellei kannabista oteta huomioon. Mutta siitäkin on jo puoli vuotta aikaa. Kytkekää on asentoon, odottakaa redivalon syttymistä. Redivalo on syttynyt ja sitten pitää painakaa reset-nappia toistuvasti, kunnes osoitin näyttää nollaa. Ja nythän se näyttää nollaa tässä. Ja puhaltakaa tasaisesti, jatkuvasti puhallusputkeen. Puhallusputki on varmaan tuossa päässä. Onko se ihan digitaalinen tai ihan ajantasalla? Ei oo, kun tää on mittari, mutta nyt täytyy puhaltaa, hei. Pitää sitä... Tää lähti nousee, tää lukee warning. Tää nousee. Missähän kamerasta mä muuten vittu oikeesti on tuo... Vittu, mähän näytän väärää kameraa PC1. Ei, mun pitää näyttää 4, saatana. Tää ei muuten hei, sä olet väärässä. Tää näyttää tällaista lukemaa. Videostriimin katselijat voi katsella paljon tää näyttää. Mä yritän katsoa tuota ruudusta. Vittu, ei se kyllä oikeastaan sieltä näy, mutta ei täällä tän mukaan oo kuin promille. Promille. Ei jumalauta, sä oot liian vähänkään. Lisää viinaa, silmät liikkuu, saatana. Täällä on vaan promille. Näinköhän tää... Ei voi pitää. Otetaan uusinta näyttö, saatana, tässä jossain kohtaa. Mä lähden viinaa lisää, niin kuunnellaanko musiikkia? Kuunnellaan musiikkia. Nyt jos sitä ei ikävää lokakuuta sieltä hausmyllyä, jos sitä taas kuulla. Hammas kiputelee. Tossa se on liipasimella ikävä lokakuu, saatana, niin pistetään sitä menemään. Kiva. Selvä, kiitos sulle, moi moi! Ja siitä lähtee ikävä lokakuu liikenteeseen. Hausmylly, ikävä lokakuu. Saatana, ei pitäisi tehdä. Ei pitäisi tehdä tollasia virheitä. Näin! Siitä lähtee. Noin. Ei ollut tarpeeksi viinaa päässä. Pitää ottaa lisää. Ei nouse enempää. Ei nouse vittu. Pitää tehdä asialle jotain, saatana. Meillä on vielä pari minuuttia aikaa. Juu, täällä kuuluu musiikki taustalle. Jos tähän nyt joku puuttuu, että tää tekijän oikein rikkomus, niin hyvin menee, mutta mä oon sitä mieltä, saatana, että mä oon kohdeltu kaltoin. Tosi vitunko väliä sillä nyt, saatana, on. Jos ihmiset haluaa katsella näitä videoita, niin Vimeoon voimme siirtyä. Mulla ei ole siihen varaa, mutta mä siirryn sinne Vimeoon, saatana. Ne, ketkä haluaa katsella niitä, niin katselkoon sieltä. Äkkiä sinnekin saadaan se 20 miljoonaa VFC. Mä luulisin, ettei se ole mikään ongelma. Kun tarjontaa kuitenkin tässä riittää, mutta se, että jos jotain kuusen kuvaamista, saatana, perkele, joku on sitä mieltä, että se on laitonta tai rikkoo jonkun oikeuksia, niin mun mielestä se voi haastaa kyllä pitkän vitun.
Näin se vaan oikeasti menee. Jatketaan viinan juomista.